No niin, ja tervetuloa kaikille kuuntelijoille tähän aiheeseen yrityssaneerausmenettelyyn hakeutumisen edellytykset. Tämä info meidän piti pitää yhdessä lakimies Sanna-Mari Klemetin kanssa, mutta hän ei tänään valitettavasti päässyt osallistumaan tähän, koska hänellä oli eilinen käräjäoikeuden istunto siirtynyt nyt harmillisesti juuri tähän aikaan ja hän joutuu olemaan nyt täällä käräjäoikeuden istunnossa. Mutta minä esittelen teille tämän materiaalin ja esimerkkejä ja kokemuksia. Eli minä olen Anu Meriläinen ja työskentelen tuolla ProAgria Itä-Suomessa maa- ja kotitalousnaisten yritysasiantuntijana. Ja yrityssaneerausmenettely tuli minulle hyvin tutuksi työskennellessäni asianajotoimistossa lähes 10 vuotta, jossa yrityssaneerausmenettely ja hakemusten laatiminen sekä varsinainen saneerausohjelman selvittäjänä toimiminen tuli silloin hyvin tutuksi. Ja nythän yrityssaneerausmenettely etenkin on taas tärkeässä roolissa, mikäli muun muassa tämä korona-aika on aiheuttanut yrityksille taloudellisia ongelmia, jotka kuitenkin olisi saneerattavissa tämän saneerausmenettelyn avulla ja yrityksellä olisi tämän avulla sitten jatkossa edellytykset kannattavaan liiketoimintaan. Ja tästä lähtee, eli mikä on yrityssaneerausmenettelyn ja tämän lain taustaa? Tämä laki yrityksen saneerauksesta sai alkunsa vuonna 1990-1993 olleesta syvästä lamasta, joka johtui tästä maassa valinneesta syvästä pankkikriisistä. Konkurssien määrä kasvoi silloin merkittävästi ja yritykset ajautui merkittäviin maksuvaikeuksiin. Ja tämän yrityssaneerauslain valmistelu ja sen säätäminen eteni nopeasti. Tämä lain valmistelu tapahtui virkatyönä, eikä siinä käytetty asiantuntijalausuntoja tai eri eturyhmien kuulemista. Tämän lain valmisteluaineistona oli kuitenkin laaja ja yksityiskohtainen hallituksen esitys. Yrityssaneerauslaki ja siihen liittyvä lainsäädäntö tuli voimaan 8. päivä helmikuuta 1993. Ja asetus yrityksen saneerauksesta tarkentaa tämän yrityssaneerauslain kohtia. Vuonna 2007 yrityssaneerauslakia ja yrityssaneerausasetusta uudistettiin. Ja tämän uudistuksen tarkoitus oli parantaa näiden yrityssaneeraushakemusten tasoa sekä yritysten toivottiin hakeutuvan yrityssaneeraukseen nykyistä aikaisemmin. Ja tässä uudistetussa yrityssaneerauslain 69.2 pykälässä korostettiin velallisen selvitysvelvollisuutta. Ja tässä uudistuksessa nimenomaan korostetaan tätä tilintarkastajan lausumaa. Tilintarkastajan on annettava selvityksessään lausunto yrityssaneerauslain 69.2 pykälän mukaisesta selvityksestä. Tilintarkastaja ottaa kantaa siihen yrityksen saneeraussuunnitelmaan, velkojen leikkaukseen sekä siinä on oleellista, että siinä täytyy lukea, että saneeraukselle ei ole esteitä tilintarkastajan lausuman mukaan. Sitten kerron ihan tästä yrityssaneeraukseen hakeutumisesta. Yrityssaneerauslain 2. pykälä määrittää yrityksen muodollisen saneerauskelpoisuuden, eli yritys kuuluu yrityssaneerauksen soveltamisalaan. Tämän saneerauksen kohteena voi olla yksityinen elinkeinoharjoittaja, avoin yhtiö, kommandiittiyhtiö, osakeyhtiö, osuuskunta, asunto-osakeyhtiö tai taloudellista toimintaa harjoittava yhdistys tai säätiö. Elinkeinoharjoittajalla tarkoitetaan laissa myös ammatin, taikka maatalouden taikka kalastuksen harjoittajaa. Mutta mikäli yhtiö tai osuuskunta on selvitystilassa, silloin se ei voi hakeutua yrityssaneeraukseen. Ja tähän otan eri esimerkin yrityssaneerauksen ja konkurssin välisestä yhteydestä. Jos esimerkiksi yrityksestä on jätetty jo konkurssihakemus,
käräjäoikeuteen, siinä on se 14 vuorokauden aika vastata siihen, niin silloin on aikaa se 14 vuorokautta jättää käräjäoikeuteen toimivaltaiseen tuomioistuimeen yrityssaneeraushakemus. Se katkaisee tämän konkurssimenettelyn. Tietysti jos tulee kielteinen päätös yrityssaneeraukseen pääsemisestä, niin konkurssimenettely jatkuu, mutta silloin kun on hakemus sisässä, niin on mahdollista tehdä yrityssaneeraushakemus. Ja olen ollut tämmöisessä tilanteessa tekemässä, että yrityksellä on sisässä esimerkiksi verottajan tekemä konkurssihakemus, kun lähdetään tekemään yrityssaneeraushakemusta. Ja siinä on jo todella kiire niiden liitteiden kanssa, saneeraussuunnitelman ja ohjelman laatimisen kanssa, tulostase-ennusteiden laatimisen kanssa, koska ne täytyy olla jo pohjalla ennen kuin tilintarkastajalle toimitetaan tämä materiaali. Sekä tilintarkastajan täytyy kerätä antaa se oma lausuma, mutta toki niitä voi sitten jälkikäteen osa liitteitä toimittaa jälkikäteenkin, mutta pyritään aina tekemään mahdollisimman hyvä hakemus jo heti, kun se tulee sinne vireille. Mutta tuo tiedoksi, että jos on konkurssihakemus sisällä, niin se konkurssimenettely voidaan katkaista tällä yrityssaneeraushakemuksella. Ja tämä aineellinen saneerauskelpoisuus puolestaan viittaa siihen, että tälle yritykselle pystytään vahvistamaan saneerausohjelma. Eli se korreloi näiden liiketaloudellisten kriteerien kannalta. Se tarkoittaa käytännössä sitä, että yritys on pitkällä tähtäimellä elinkelpoinen tai ainakin saatavissa sellaiseksi tervehdyttämällä. Mikäli on velkojia, jotka osoittaa sen toteen, että tämä yritys ei ole pitkällä tähtäimellä kannattava, niin silloin yrityssaneeraukseen ei pääse. Mutta se monesti käy se jo ilmi, kun tulee asiakas ja lähdetään hakeutumaan saneeraukseen. Pääsääntöisestihän lakiasiaintoimistot, asianajotoimistot hoitavat saneeraukset. Niin siinä jo se kartoitus, kun tehdään, perehdytään yrityksen vakuusvelkoihin, tavallisiin velkoihin, siihen markkinatilanteeseen, niihin mahdollisiin velkojen leikkauksiin ynnä muuhun, niin siinä kyllä näkee jo sen, onko yritys saneerattavissa. Ja vaikka ne luvut näyttää hyviltä, että tämä tästä selviää, se on kova tie yritykselle se saneerausmenettely. Ja osa saneerauksestahan keskeytyy, mutta se on myös hyvä keino selviytyä, koska niitä hyviä selviytymistarinoitakin on, kun yritys on yrityssaneerauksen avulla taas saavuttanut terveen liiketoiminnan. Ja sitten hakemuksen vireille paneminen. Yrityssaneerauslain 5 pykälän mukaan hakemuksen voi tehdä velallinen, velkoja tai useampi velkoja yhdessä, todennäköinen velkoja tai velallinen ja velkoja yhdessä. Pääsääntöisesti saneerausmenettelyyn hakeutuu velallisyritys itse. Minun aikana ei ollut yhtään muuta kuin velallislähtöisiä yrityssaneerauksia. Ja saneeraushakemusten käsittely on keskitetty nykyisin 9 käräjäoikeuteen. Vielä vuonna 2018 niitä oli 14, mutta se vuonna 2019 muuttui, että 9. Ja saneerausmenettelyä käsittelevä tuomioistuin määräytyy sen paikkakunnan perusteella, jossa yhtiön hallintoa pääasiassa hoidetaan. Kainuulainen yritys, jonka hallinto hoidetaan pääasiassa Kainuussa, yrityssaneeraushakemus käsitellään Oulun käräjäoikeudessa. Ja sitten kun ollaan tässä Itä-Suomen alueella, niin esimerkkinä vielä, että Pohjois-Savo ja Pohjois-Karjala, näiden alueiden yritysten yrityssaneeraushakemukset käsitellään Pohjois-Savon käräjäoikeudessa. Ja tällä keskittämisellä on pyritty vaikuttamaan nimenomaan siihen, että se mahdollistaisi tuomarien erikoistumisen saneerausasioihin. Yhteishakemus, saneerausedellytykset, yhteishakemus. Saneerausmenettelyn aloittamisedellytykset löytyy yrityssaneerauslain 6.1 pykälästä.
Ja tämän saneerausmenettelyn aloittamiselle on asetettu 3 edellytystä. Yrityssaneerauslain 6.1 pykälän 1. kohdan mukainen aloittamisperuste on yhteishakemus. Eli yrityssaneeraushakemuksen voi tehdä velallisen kanssa yhdessä vähintään 2 velkojaa, joiden yhteenlasketut saatavat edustavat vähintään 1/5 velallisen tunnetuista veloista, taikka jos tällaiset velkojat ilmoittavat puoltavansa velallisen hakemusta. Yhteishakemusta velallisen kanssa ei voi kuitenkaan tehdä velallisen läheinen, esimerkiksi lähisukulainen. Ja ei myöskään riitä, että samalla velkojalla on 2 eri saatavaa, jotka yhdessä ovat vähintään 1/5 kaikista veloista, vaan hakijoina täytyy olla 2 eri velkojaa. Ja yhteishakemus täyttää sellaisenaan aloittamisen edellytykset. Ja yhteishakemuksen kohdalla jätetään kokonaan tutkimatta se, onko velallinen maksukyvytön tai uhkaako velallista maksukyvyttömyys. Ja tämä yhteishakemus ei kuitenkaan vapauta esteperusteista eikä näiden esteperusteiden tutkimisesta. Ja sitä vielä, että jos jollakin on kysyttävää, niin huikatkaa vaan sinne väliin ja tässä saa kysyä. Mielelläni vastaan. Toinen aloittamisperuste, uhkaava maksukyvyttömyys. Uhkaava maksukyvyttömyys on ennuste, jota seuraa velallisen maksukyvyttömyys. Ja tämän yrityssaneerauksen peruste voi olla siis uhkaava maksukyvyttömyys, toisin kuin konkurssissa, jossa edellytyksenä täytyy olla velallisen maksukyvyttömyys. Ja tämä uhkaava maksukyvyttömyys eroaa tästä todellisesta maksukyvyttömyydestä siinä, että uhkaavassa maksukyvyttömyydessä tyydytään matalampaan todennäköisyyteen velalliselta puuttuvaan kykyyn maksaa velkansa niiden erääntymistä. Ja tällä madalletulla aloittamisperusteella pyritään nimenomaan rohkaisemaan tähän velallisen hakeutumiseen, tämän yrityssaneeraukseen mahdollisimman varhaisessa vaiheessa, että sen yrityssaneerauksen avulla tämä toiminta vielä pystyttäisiin tervehdyttämään. Että mikäli tämä maksukyvyttömyys on kerennyt muodostua niin syväksi, niin se voidaan katsoa, että se on niin ylivoimainen, ettei tätä yritystä pysty pelastamaan tämän saneerauksen avulla. Kolmas aloittamisperuste on velallisen maksukyvyttömyys. Eli se tarkoittaa lainmääritelmänä sitä, että velallinen on muuten kuin tilapäisesti kykenemätön maksamaan velkojan niiden erääntyessä. Ja vetoaminen tähän aloittamisperusteeseen sisältää sen riskin, koska jos tähän katsotaan liian tehokas vetoaminen tähän velallisen maksukyvyttömyyteen saattaa johtaa tämän saneeraushakemuksen hylkäämiseen, mikäli tuomioistuin katsoo, että tämä maksukyvyttömyys on yrityssaneerauslain 7.1 pykälän 1. kohdan mukainen syvä maksukyvyttömyys, jolloin maksukyvyttömyys ei ole tämän saneerausmenettelyn avulla korjattavissa. Ja sitten tämä varsinaisesta hakemuksesta. Mitä siinä oleellista olla? Tämä velallisen on omassa saneeraushakemuksessaan selvitettävä taloudellisten vaikeuksiensa keskeiset syyt. Eli siihen täytyy selittää, mistä yrityksen tämä taloudellinen huono tilanne, uhkaava maksukyvyttömyys tai maksukyvyttömyys on johtunut. Mitkä tilanteet, mitkä asiat tähän on yrityksen johtanut. Ja näitä syitä voi olla esimerkiksi rahoitusmarkkinoiden muutos, kysynnässä tapahtuneet muutokset, merkittävä investointi ja samalla rahoitusmarkkinoiden muutos. Esimerkkinä on tuossakin 90-luvun lopussa ollut viimeisimpiä, lama tuli siinä aika nopeastikin, ja jos ajatellaan kivijalkamyymälää, esimerkiksi vaatemyymälä, puolta vuotta aiemmin täytyy kuitenkin tilata kevään varastot. Ne tilataan, ne on maksettava, niihin sitoutuu valtavat
käyttöpääomat kysynnässä rahoitusmarkkinoilla tapahtuu sen puolen vuoden aikana todella merkittävät muutokset, tai nyt niin kuin tämä koronakriisi, asiakkaita ei tule. Rahat seisoo, varasto seisoo, ostolaskut seisoo, mistään ei tule rahaa. Tämmöiset muutokset, mihin ei välttämättä ole pystytty varautumaan. Ja vaikka näitä toimintoja oltaisiin saatu jo korjattua yrityksessä sopeuttamalla toimintoja ja ynnä muita, niin se velkapotti on sinne voinut kertyä niin suureksi, ostovelat, verovelat, että yritys ei pysty niitä tällä normaalilla tulorahoituksella enää niistä suoriutumaan sekä reaaliajassa olevista kuluista. Ja oman kokemuksen mukaan, mitä on ollut yleisimpiä maksukyvyttömyyden syitä, niin on ollut nämä kysynnässä tapahtuneet muutokset ja siitä johtunut liikevaihdon lasku, ostolaskujen erääntyminen, verojen erääntyminen, työeläkemaksujen erääntyminen ynnä muut. Ja usein myös kulurakenteessa on ongelmia. Yksi yleinen syy on suuret henkilökulut suhteessa yrityksen liikevaihtoon. Tämä on muun muassa rakennusalalla aika yleinen ja toinen on ollut, millä paljon tullut sitä kohtaan eteen, niin kuljetusala. Ja tässä tulee esille myös tämä suomalaisen yrittäjän hyvä sydän. Ei raskita irtisanoa sitä Mattia tai Liisaa ja Penttiä, kun nehän osti juuri omakotitalon tai sen vaimo on nyt sairas ja en mä niitä raski irtisanoa, vaikka liikevaihto laskee. Ja tämä voi sitten aiheuttaa sen, että se yrityksen kassa hupenee, kun kulut on liikevaihtoon nähden valtavat ja huonosti jos käy, niin pian ei ole töitä sitten kellään. Sitten muita syitä, joita saneeraukseen hakeutuvilla yrityksillä on ollut nämä liian suuret investoinnit tulorahoitukseen nähden. Tehdään isoja investointeja. Ei ole osattu laskea kenties sitä, riittääkö meidän tuloksentekokyky tähän. Mikä investoinnin reaalinen vaikutus on tuloksentekokykyyn? Riittääkö se tulos lainojen maksuun? Käyttöpääoma sitoutuu ylisuureen varastoon. Sekä yksi on yrityksen johtoon liittyvät ongelmat, esimerkiksi liikkeenjohdollisen osaamisen puute, kustannuslaskennan puute, tulostaseseurannan puute. Ei seurata sitä yrityksen taloutta ja reaaliaikaisia tulos- ja taselaskelmia ja puututa niihin epäkohtiin ja mitä sieltä huomataan. Ja muun muassa näiden syiden johdosta esimerkiksi ostovelat ja verovelat on muodostunut niin suureksi, ettei niistä yrityksen tulorahoituksella yksistään selviä, vaan liiketoiminnan tervehdyttäminen vaatii yrityssaneerauksen. Ja mitä yrityssaneerauksessa tapahtuu, mitkä on ne saneerauskeinot? Niitähän on ne toiminnallinen saneeraaminen. Siinä voi olla esimerkiksi osan toimintojen karsiminen, työntekijämäärän sopeuttaminen, kenties uusi asiakassegmentti, logistisia parannuksia ynnä muuta. Mutta toinen osa on sitten näiden velkojen uudelleenjärjestelyt. Eli yrityssaneerauksessa on yrityssaneerausaika, mikä on keskimäärin 5 vuotta, mutta voi olla vähemmän tai voi olla enemmän. Vakuudellisia velkoja ei leikata, mutta nämä vakuudettomat velat, eli ostovelat, verovelat, eläkevakuutusmaksut ynnä muut velat, ne on niitä, mitä leikataan. Ja niissä leikkausprosentti, ajatellaan, että on esimerkiksi 40%. Niin sitä, jos kokonaisvelasta näistä vakuudettomista velallista leikataan pois 40%, eli niin sanotusti ne häviää. Ja tämä loppu 60% jaetaan tälle saneerausajalle, olisi sitten vaikka 6 vuotta.
Ja samoin ne vakuudelliset velat jaetaan sitten sen saneerausajan mukaisesti. Saneeraushakemus, velallisen hakemus. Eli hakemus voi olla myös velallisen hakema. Velallisen saneeraushakemuksen on oltava kirjallinen ja myös sähköpostia tai telefaksia saa käyttää. Saneeraushakemus on jätettävä toimivaltaisen käräjäoikeuden kansliaan ja saneeraushakemus tulee samalla hetkellä vireille. Pääsääntöisesti nykyisin lähetetään materiaali sähköpostilla ja etenkin sen takia, koska posti on joskus vähän epävarma toimittaja, jos silloin mennään kilpaa kellon kanssa, esimerkiksi se konkurssin 14 päivää, niin silloin se täytyy toimittaa sillä tavalla, että sieltä varmasti tulee se vastaus sähköpostiin, että tämä hakemus on vastaanotettu. Ja tämä saneeraushakemus aloitetaan saneeraukseen hakeutuvan yrityksen esittelyllä. Ja siihen sisällytetään tiedot yhtiön toiminnasta, hallinnosta sekä omistuksesta. Hakemuksessa täsmennetään, millä perusteella yrityssaneerausmenettelyyn hakeudutaan ja mitkä ovat ne syyt, minkä vuoksi hakija katsoo siihen liittyvien edellytysten täyttyvän. Ja tärkeimpänä osioina voidaan pitää yhtiön taloudellisten vaikeuksien syiden esittelyä, niiden syntyhistoriaa sekä selvitystä, millä toimenpiteillä yhtiön toiminta saadaan saneerattua toimintakelpoiseksi. Ja arvio tästä tulevasta velkajärjestelytarpeesta, eli näistä velkojen leikkauksesta, on hyvä sisällyttää myös jo hakemukseen. Ilman tätä velkajärjestelytarpeen arviota ei pystyttäisi laatimaan konkurssivertailulaskelmaa, joka tässä hakemuksessa täytyy myös olla. Ja tämä konkurssivertailulaskelma lasketaan, kuinka suuri velkojien jako-osuus olisi konkurssissa. Eli tämä konkurssivertailulaskelmassa ikään kuin velkojille myydään tämä saneeraus, että se on myös velkojan kannalta kannattavampi vaihtoehto kuin että tämä yritys menisi konkurssiin. Ja mitä kokemusta on, koska meilläkin on hoidettu paljon näitä konkurssipesiä, itsekin ollut siinä mukana ja hoitanut näitä realisointeja, niin usein tämä velkojen jako-osuus konkursseissa jää hyvin pieneksi ja pääsääntöisesti yrityssaneeraus tuottaa paremman tuloksen velkojille. Ja tässä on nyt esimerkkinä tilanne, jossa vakuudettomia velkoja leikataan 60% arvioidun konkurssissa olevan jako-osuuden ollessa 5% velkojan saatavasta. Ja siihen, kun lasketaan tämä konkurssivertailulaskelmaan, niin siinä otetaan huomioon tämä realisointitulos sekä myös pesänjakajan palkkio sekä nämä konkurssin muun muassa vuokra, sähkö ynnä muut kulut. Ja hakemuksessa tulee tuoda esille myös se, kuinka yhtiö aikoo suoriutua menettelyn aikaisista juoksevista kustannuksista sekä saneerauskustannuksista. Eli nämä saneerauskustannukset ovat näitä kustannuksia, mitkä aiheutuu tästä saneeraushakemuksen laatimisesta, tilintarkastajan lausunnosta sekä varsinaisen saneerausmenettelyn selvittäjän palkkiosta. Ja tässä on nyt vain tämmöinen keskimääräinen palkkio tästä kaikesta keskimääräisen kokoisesta saneerauksesta, niin se on noin 25 000 euroa. Halvimmillaan saneeraus on noin 10 000 euroa, jos puhutaan niin sanotusta nopeutetusta saneerausmenettelystä, missä velkojat jo ovat myötämielisiä tälle ja velkojen hyväksyminen on tälle hankkeelle ja siinä jo silloin hakeutumisvaiheessa tehdään tämä varsinainen ohjelma ja käräjäoikeus heti aloittaa sitten sen yrityssaneerausmenettelyn. Se on nopeutettu. Niitä ei niin montaa ole, että enemmän on ollut näitä ihan normaalia yrityssaneerausmenettelyjä. Ja sitten kustannuksista vielä sen, että
kun lähdetään hakeutumaan tähän saneeraukseen, se hakuvaihe, niin siinä hakemuksen laatiminen, sen kulut on keskimäärin se 5 000 €. Tilintarkastajan lausunto on ollut se 3 000–4 000 €. Että siihen alkuvaiheessa pitäisi se 8–10 000 € olla varattu ennen kuin se hakemus on käräjäoikeuden kansliassa, koska tässä vaiheessa pääsääntöisesti sekä hakemuksen laatija että tilintarkastaja laskuttavat sen jo saneeraukseen hakeutuvalta ennen kuin hakemusta toimitetaan käräjäoikeuden kansliaan. Eli siinäkin, että ihan pienille veloille tämä on liian järeä menettely, yrityssaneeraus. Että se katsotaan aina tapauskohtaisesti, mikä on velkojien määrä ja vakuusvelkojen määrä ja ostovelkojen määrä, muiden kuin vakuusvelkojen määrä. Ja lisäksi hakijan näkemys esteperusteista sisällytetään hakemukseen, mikäli on etukäteen tiedossa, että velkojat tulevat kiinnittämään huomiota johonkin esteperusteeseen. Ja mikäli haetaan väliaikaista perintäkieltoa, hakemus väliaikaisen perintäkiellon määräämiseksi sisällytetään jo tähän vaiheeseen. Ja hakemukseen lisätään myös tämä esitys selvittäjäksi. Ja mitä tarkoittaa perintäkieltoa, väliaikainen perintäkielto? Se tarkoittaa sitä, kun yrityssaneeraushakemus tulee vireille käräjäoikeudessa. Kun siihen myönnetään väliaikainen perintäkielto, se koskee, että niitä ennen vireille tulevia olevia velkoja ei saa lähteä enää perimään myöskään eikä ulosmittauksen kautta eikä minkään perinnän kautta. Silloin kun yrityssaneeraushakemus hyväksytään ja yritys pääsee yrityssaneerausmenettelyyn, silloin alkaa aina tämä perintäkielto siitä. Eli niitä ennen hakemuksen vireille tulevia velkoja, niitä ei saa maksaa. Ja jos yritys maksaa jollekin velkojalle kuitenkin, niin tämä selvittäjä peräyttää ne takaisin tähän yritykseen, koska sieltä se olisi muuten muuttoman velkojen suosimista muiden velkojien jäädessä sitten saamatta sitä suoritusta. Ja tähän velallisen hakemukseen saneerausmenettelyn aloittamisesta tulee liittää yrityssaneerausasetuksen 1.1 pykälässä mainitut liitteet. Niitä liitteitä en lähde tässä, mutta siinä on muun muassa 2 aiemmin päättyneen tilikauden tilinpäätöstiedot, sitten aina kuluvan vuoden se viimeisin tulostaseen laskelma, tilintarkastajan lausunto, tulos- ja taseennusteet, selvitys vakuusveloista, tietysti selvitys velkojista ja arvioidusta siitä velan määrästä. Siinä on selvitetty yrityksen varat, velat muun muassa. Ja tähän asetukseen tuli lisäys tilintarkastajan selvityksestä vuonna 2007. Ja tilintarkastajan tulee olla keskuskauppakamarin hyväksymä tilintarkastaja, tai jos velallisella lain mukaan ei tarvitse olla tällaista tilintarkastajaa, kauppakamarin hyväksymä tilintarkastaja. Ja tästä tilintarkastajan laatimasta selvityksestä määrää yrityssaneerausasetus 1a pykälä. Ja käytännössä sitten tämä velkojan hakemus. Käytännössä velkojan tai todennäköisen velkojan hakemus saneerausmenettelyn aloittamiseksi on melko suppea ja pohjautuu vain velallisen perustietoihin sekä velkojan oman saatavan selvittämiseen. Mikäli hakemuksen saneerausmenettelyn aloittamiseksi on tehnyt velkoja tai todennäköinen velkoja, hakemukseen tulee liittää yrityssaneerausasetuksen 2.1 pykälässä mainitut liitteet. Meillä ei ole ollut yhtään velkojalähtöistä hakemusta, ne on harvinaisempia. Sitten saneerauksen esteet. Milloin saneerausmenettelyä ei voida aloittaa? Mikäli velallinen on maksukyvytön ja on todennäköistä, että maksukyvyttömyyttä ei saneerausohjelman avulla voida poistaa tai että sen uusiutumista ei voida torjua muuten kuin lyhytaikaisesti.
Tai on todennäköistä, että velallisen varat eivät riitä saneerausmenettelystä aiheutuvien kustannusten kattamiseen, eikä kukaan muu ole sitoutunut vastaamaan näistä kustannuksista. Näissä hakemuksissa, kun olen tehnyt ne laskelmat, tulosennusteita, niissä olen ottanut huomioon jo esimerkiksi tämän ensimmäisen vuoden osalta sen, että siihen on huomioitu erikseen tämä saneerausmenettelystä aiheutuvat kustannukset, eli tämä selvittäjän palkkion maksaminen. Että niissä laskelmissa jo näytetään selkeästi toteen, että yritys pystyy suoriutumaan näistä saneerausmenettelyn kustannuksista. Tai on todennäköistä, että velallinen ei kykene maksamaan menettelyn alkamisen jälkeen syntyviä velkoja. Tai neljäntenä on perusteltua syytä olettaa, että hakemuksen pääasiallisena tarkoituksena on velkojan perintätoimien estäminen tai muu velkojan taikka velallisen oikeuden loukkaaminen. Ja tähän viittaan tuolla perintäkiellolla, mikä on mahdollista hakea jo se väliaikainen perintäkielto siitä, kun hakemus tulee vireille siihen asti, kun päätös saneerausmenettelyyn vahvistamisesta tulee. Se aika on yleensä noin kuukausi, josta alkaa sitten se varsinainen saneerausmenettely, joka puolestaan kestää noin vuoden, jonka jälkeen alkaa se varsinainen saneerausohjelma, jonka kesto on sitten esimerkiksi se 6 vuotta. Ja tämän saneerausmenettelyn noin vuoden, mikä aika on, sinä aikana selvittäjä laatii tämän taloudellisen selvityksen sekä saneerausohjelmaesityksen. Ja tämä perintäkielto on voimassa tämän ajan nimenomaan sen takia, että yrityksellä on sen vuoden aikana jo mahdollisuus ruveta keräämään niitä puskureita, päästä jo alustavasti jaloilleen, aloittaa tekemään niitä saneeraustoimia, että sen pystyy jo tervehdyttämään sitä toimintaansa ennen kuin tämä varsinainen saneerausvelkojen maksaminen alkaa. 5. On perusteltua syytä olettaa, että saneerausohjelman aikaansaamiselle tai vahvistamiselle ei ole edellytyksiä. Tai velallisen kirjanpito on olennaisesti puutteellinen tai virheellinen, paitsi jos osoitetaan, että kirjanpito voidaan vaikeuksitta saattaa asianmukaiseen ja luotettavaan tilaan. Ja näistä esteperusteista väitteen esittävän velkojalla on todistustaakka tämän esteperusteen olemassaoloon. Eli velkojalla on oltava riittävä näyttö tästä esteperusteesta, että tämä esteperuste on olemassa. Ja mikäli velkojalla ei ole esteestä riittävää näyttöä, hakemus tulee hyväksytyksi. On ollut velkojien lausumia, kun hakemus on laitettu vireille, jonka jälkeen käräjäoikeus kysyy velkojilta lausumia. Niin sieltä voi tulla, että vastustetaan, koska bla bla bla. Mutta niihin tietysti annetaan sitten vastine ja käräjäoikeus niiden perusteella päättää, onko se todellinen esteperuste. Ja tässä etenkin nämä hakemukseen liitetyt tilinpäätösasiakirjat ja tilintarkastajan lausuma ovat olennaista viiteaineistoa sekä tilintarkastajan lausuman pohjalla oleva se varsinainen hakemus sekä ne laskelmat, tulos- ja taseennusteet koko saneerausajalle. Ja niissä täytyy perustua realismiin. Se on karhun palvelus myös sille yritykselle, että sinne lähdetään tekemään aivan epärealistista liikevaihtoennustetta esimerkiksi, vaan että siinä pysyisi päinvastoin se inhorealismi, kun määritellään sitä liikevaihtoa sekä kulurakennetta. Ja lopuksi yrityssaneeraukseen hakeutuminen lähtee konkreettisesti käyntiin yrityksen taloudellisen tilan analyysillä, johon sisältyy useitakin keskusteluja hakijan kanssa. Ja nämä hakemukset ovat useimmiten nimenomaan velallislähtöisiä hakemuksia.
sekä perehtymällä yrityksen kahden viimeksi päättyneen tilikauden tilinpäätöksiin ja viimeisimpiin tulos- ja tasetietoihin. Ja näitäkin käydään hyvin tarkasti jo hakijan kanssa yhdessä läpi. Ja tämän hyvän saneeraushakemuksen laatiminen vaatii vahvaa ammattitaitoa sekä liiketaloudellinen lainalaisuuksien ymmärtämisestä kuin juridiikan vahvaa osaamista. Ja meillä oli silloin se etu, että minä itse olen ekonomi ja sitten työskentelin asianajotoimistossa, missä oli tietenkin asianajaja ja hänellä oli sitten myös se saneerausmenettelyn vaatima vahva juridinen tuntemus, niin se oli hyvä kombo. Ja nytten oli tuosta, Sanna-Mari kertoi, hän muutama viikko sitten oli yhteydessä tuonne Oulun käräjäoikeuteen ja siinä oli tuomari vähän valitellut sitä, kun nämä hakemukset ovat olleet vähän heikkolaatuisia. Ja se varmasti myös selittyy paljon sillä, että ei ole aina välttämättä tätä tarvittavaa liiketaloudellista osaamista hakemuksen laatijalla välttämättä. Ja tärkeäähän tässä on saada keskustelujen yrityksen kanssa, yrityksen kirjanpitäjän, tilitoimiston kanssa ja kaiken tämän muun yrityksen taloudellisen tilan kuvaavan aineiston ja materiaalin avulla saada kartoitettua ne taloudellisten ongelmien syyt, jotta tällä saneerausohjelmalla pystytään laatimaan ne oikeanlaiset toimenpiteet, millä näihin ongelmiin puututaan, saadaan korjattua sitä suuntaa ja niiden avulla saadaan tämän yrityksen liiketoiminta tervehdytettyä. Ja tämän yrityssaneeraushakemuksen liitteissä korostuu tämä tilintarkastajan lausunto. Ja jotta tilintarkastaja pystyy antamaan tämän yrityssaneerausasetuksen 1a-pykälän mukaisen lausunnon, se tarkoittaa sitä, että hakijan avustaja laatii tilintarkastajalle alustavan saneeraushakemuksen, velkajärjestelysuunnitelman sekä tulos- ja taseennusteen saneerausajalle. Ja Kainuussa on ollut ongelmana se, että tilintarkastajia, joilla on tämän yrityssaneerausasetuksen 1a-pykälän vaatiman tilintarkastajan lausunnon antamisen edellytykset ja osaaminen, niin heitä on erittäin vähän. Ja silloin kun on ollut kiire saada tämä tilintarkastajan lausunto, niin silloin korostuu tämä, etenkin jos on vielä joku tilinpäätöskausi, että täältä ei tahdo saada sellaista tilintarkastajaa, jolta tämä sitten tässä aikataulussa onnistuisi. Välillä on pitänyt käyttää sitten esimerkiksi KPMG:tä Turussa tai jossakin muualla, mutta tämä on ollut haasteena. Ja kun koossa on huolellisesti laadittu hakemus ja siihen on kaikki nämä tarvittavat liitteet sekä tilintarkastajan lausunto, josta käy ilmi, ettei esteitä saneerausmenettelylle ole, toimitetaan saneeraushakemus liitteineen toimivaltaisen tuomioistuimen kansliaan. Ja tämä hakemus tulee vireille heti, kun hakemus on saapunut käräjäoikeuteen. Ja käräjäoikeus lähettää hakemuksen tiedoksi velkojille ja velkojille on sen jälkeen mahdollista lausua hakemuksesta. Mikäli esteperusteita ei esitetä, hakemuksen käsittelyaika käräjäoikeudessa on noin kuukausi. Ja tästä alkaa varsinainen yrityssaneerausmenettely, mikä on taas se oma ja vaativa prosessi, joka sisältää sen taloudellisen selvityksen, joka oli noin 2 kuukauden kuluttua, kun yrityssaneerausmenettely alkaa. Ja silloin laaditaan tämä tilannekatsaus, viimeisin tulostaseen laskelma, niistä tehty analyysi, selvitys mahdollisista jo tehdyistä aloitetuista saneeraustoimista, täsmennetyt velat, ja se lähtee sitten velkojille, ja taas aikanaan tulee sitten tämä saneerausohjelma ehdotus, josta eli eri velkojaryhmät äänestävät. Tässä on vielä tämä saneerausmenettelyn kulku, eli hakemus tuomioistuimelle,
Tuomioistuin aloittaa saneerausmenettelyn, jos siihen edellytykset ja määrää siihen selvittäjän. Ja alkaa tämä rauhoitusaika, joka on keskimäärin se vuosi, jonka aikana laaditaan tämä saneerausohjelma. Eli tämä rauhoitusaika nyt myös viittaa siihen, että niitä ennen vireillä olevia velkoja, niin ne on jäädytetty ja niitä ei makseta, koska ne on nimenomaan niitä velkoja, jotka ovat siellä järjestelyn alla. Mutta sen saneerausmenettelyn vireille tulon jälkeen olevat velat, ne tietysti täytyy normaalisti maksaa. Ja se, että jos tässä tulee ilmi saneerausmenettelyn aikana, että yritys ei pysty suoriutumaan näistä menettelyaikaisista normaaleista juoksevista kuluista tai saneerausmenettelyn kuluista, niin se on peruste katkaista tämä saneerausmenettely. Se katkaisee saneerausmenettelyn. Eli tuo selvittäjä laatii selvityksen velallisen taloudellisesta tilanteesta ja tarvittaessa asettaa velkojatoimikunnan. Ei ole kauhean yleistä tämä velkojatoimikunta. Velkojat perehtyvät maksuohjelmaesitykseen ja äänestävät sitä. Ja velkojat jaetaan eri velkojaryhmiin. Ja tuomioistuin vahvistaa saneerausohjelman, kun kaikki velkojaryhmän enemmistö tai tietyt tilanteet, yhdenkin velkojaryhmän enemmistö sitä kannattaa. Velallinen noudattaa sitä saneerausohjelmaa ja siinä on määritelty ne velkojat ja joka kuukausi maksettava lyhennysmäärä se saneerausohjelman ajan. Ja tämän saneerausohjelman ja maksujen noudattamiseen voidaan määrätä valvoja, joka valvoo ohjelman toteuttamista velkojen lukuun. Eli valvoja tekee välillä tilinpäätöksistä raportin, miltä yrityksen tilinpäätöksen mukainen tilanne näyttää, kuinka yritys on suoriutunut näistä ohjelman mukaisista velkojen maksusta ja kuinka se on suoriutunut sitten näistä juoksevista kuluistaan ja miltä sen tilanne kokonaisuutena näyttää. Mutta mikäli tätä valvojaa ei ole, niin velallisella itsellään on selontekovelvollisuus velkojille. Eli velallinen itse tekee nämä raportit ja selonteon velkojille aina tässä saneerausohjelman aikana, että missä mennään. Kysymyksiä saa esittää ja kiitos kaikille kuuntelijoille. Ja minun saa olla myös yhteydessä tämänkin infotilaisuuden jälkeen, jos tulee myöhemmin kysyttävää. Ja myös Sanna-Maria Klemettiin saa olla yhteydessä, jos tulee kysyttävää tai ajatus yrityssaneerausmenettelyn hakeutumisesta. Joo, mä tässä tarkistin tuon chatin, niin sinne ei ole kysymyksiä tullut, mutta he on varmaan sitten yhteydessä sinuun Kyllä. Muilla tavoin. Mutta jos ei tässä muuta ole, niin kiitos kuulijoille ja asiantuntijoille. Webinaari on päättynyt. Kiitos. Kiitoksia.